Tää laittaa Simaa tulolle. Siinäpä se nyt on. Mä laitoin osan puristin noista mehuista ja osan jääpi tuohon sitten vielä tuomaan makuonusta. Siinäpä on taas 15 kiloa koirille evästä, se kestää sen kuukauden suurin piirtein. Vähän ylikin saattaa kestää. Mutta nyt kesti vain kuukauden tämä. No niin, laittaa kiinni. Jalkapallo yökoulu on tuolla meidän elosluokkalaisella, niin pakkaushommia. Nyt laitoin futaarin tukan kiinni. Niillä on ensin jalkapallotreeniä vähän siinä jalkapallokentällä ja sitten menevät uimaan, niin tukka kiinni. No niin, nyt ollaan lähössä. Kello on 12 ja lähden viemään ton nelosluokkalaisen sinne jalkapalloyökouluun. Eskarilla ne lähtee kanssa mukaan. Joo, mitä te teette ekana? Me mennään jalkapallotreeneihin. Ja sitten? Sitten me mennään uimahalliin. Ja sitten sen jälkeen me mennään vielä koululle. Niin, me mennään noitten alakoululle, kun se sattuu olemaan toi... nyt avaimet putos. Niin, siis sattuu olemaan toi hänen coachinsa, toi meidän alakoulurehtori. Niin ne mennään tuonne Lupuven koululle Niin alakoululle menevät tonne yökouluun. Ne paistelee makkaraa siellä sitten ja kaikkea näin, niin huomenna sitten haetaan poikkea. Mut ihan kiva tommonen yökoulu. Tää on vissiinkin palkinto, siis tämän etokainenhan aloitti justiinsa vasta niinku ton jalkapallon nyt tänä kautena. Mutta tämä yökoulu on minun käsittääkseni niin kuin palkinto viime kauden hyvin pärjätystä. Niin kuin sarjassa pärjäsivät hyvin. Voittiko ne sen koko sarja? Ei, voittaisivat vain yhden pelin. Joo, no kuitenkin. Joku tämmönen palkintohommeli niin. Tämä on, mutta hän saa mennä myös mukaan, kun kuuluu nyt joukkueeseen. Ihan kiva. Mutta nyt lähdetään ajelemaan sinne kaupunkiin. Saitko käydä hakemassa pikkuset herkut tuonne yökouluun mukaan? Niin käytiin Tokmanilla euron semmosessa, mikä se nyt on? Euron sitä, niitä euron herkkuja. Siinä on tori. Kovin on hiljainen, niin kuin koko Kiuruvesi. Siellä on meidän vakkarikauppa, S-marketti.
mennäänpäs tuonne Tekarille, tuttu paikka. Mitäs nää turvavöötit pois? Näin, nyt lähdetään viemään neitokone tuonne. No niin, nyt on tyttö tuolla Tekarille viety yökouluilemaan ja kierrettiin toi kirppari. Käytiin katsoa miltä näyttää pöytä. Ei sinne paljon jää, että katsotaan miten vielä tänään ja sitten maanantaina ja tiistaina kerkii jää mennä. Tiistaina käyn sitten tyhjentämään pöydän. Nyt me mennään Nyt me mennään uudestaan tuonne Tokmannille. Palautetaan vähän pulloja sinne ja mä käyn sit ostamassa hiusväriä ja semmoista. Mitä nyt tarvii ostella, niin kävään sen siellä. Käydään uudestaan. Äsken ei oikein kerennyt, niin nyt mennään niinku ajan kanssa. Yritettiin käydä tuon Tokmannin jälkeen tuolla, mikä tuo? K-Marketissa, että olisi pulloja palautettu sinnekin. Meillä oli siis 10 pussia pulloja kertynyt, niin että joka kauppaan jokunen pussi olisi viety. Mutta siis siellä oli meitä ennen, olisiko niitä niinku 4 ollut palauttamaan menossa? 3 tai 4. Niin mä käännyttiin ovella ympäri, että eipä mennä. Tenkään mä ihan noin. Niin. Sit käytiin tossa S-Markettiin palauttamassa muutama pussi. Kello vartti yli 2 ja me lähdetään ajamaan kotiin. Pikkuneetillä on täällä limppari. Täällä pääseekin heti autopesulaa On jo transporteri pesty ja nyt saapi tikuani pesuu. Purkamaan ne tavara nyt. Nää autonpesuhan on maalla asuessa hiekkateen. Näillä keleillä sinällään ihan yhden kerran hupi, että se seuraavalla ajokerralla se on jo ihan yhtä likainen, mutta tuutko sä syömään? Tuutko sä sisälle? Joo. Joo, mene vaan sisälle. Mutta puuhanahan nyt enimmät paskat pois sitä. Tokmannin ostokset. Eskarilaiselle tämmöset pupuhanskat ja tommoset harmaat. Sitten kissalle ruokaa. Itselleni ostin värin poistoaineen ja uuden hiusvärin. Katsotaan mitä tässä tulee. Sitten tytölle tommonen maski ja vanulappuja. Semmonen setti sieltä Toksulta. Sitten S-Marketista ostin taas jätskiä kaapiin. Vissyä, siitä otin jo yhden, kun oli ihan jäätävä jano. 2 purkkia tonnikallaa, munia, maitoa, koska eilen ei kärryyn mahtunut maitoa. Teinitytölle ostin pizzan, kun hän pyysi jo eilen pizzaa, mutta mä olin jo käynyt kaupassa, niin jäi ostamatta. Sitten noita majoneeseja. Tässä on paprikaa. Otin kokeiluun tätä kotimaista aiolia. En tiedä, millä sitä nyt sit on. Ja chili-majoneesi. Sitten pikkusille noita sosepusseja, ketsuppia. Oho, nyt se kaatui. Muutama piltti. Mama nuudeleita, pari päksiä. Vehnäjauhoa ja teinipojalle pepsimaksia. Ja sitten, koska ne oli 2,99 niin kuin tarjouksessa, niin otin sitten koko loppuporukalle sitten juon vaikka saunan jälkeen. Sellaiset ostokset nytte. Ei mitään ihmeellistä. Nämä oli vain tämmöistä täyteostoksia, kun eilen käytiin jo ruokakaupassa miehen kanssa. Ei semmoista ruokaa tarvinnut niin kuin periaatteessa muuta kuin maitoa piti ostaa. Pikkuneti nukahti siihen. Kova ulkoilu oli. Mies ja pojat olikin kantaneet jo nämä terassin pöydän tänne. Pitää vaan putsata. Näkyy vähän lähmänen oleva. On siitepölyä täällä vielä
entisiä. Että muistaakseni oli jotenkin, se on jossain säilytyksessä ollut. Ne on taputsatattu. Siitä pölyä. Eli siitä se kevät alkaa tulla, kun kohta voi jo ajatella juovansa kahvia tuolla. Pieni välipala. Tässä on eilistä tortillaa sitä jauhelihatäytettä, salsaa ja jauhelihaa. Ja sitten laitoin vaan juustoa päälle ja lasi Pepsi Maxia, niin lähtöön nälkä vähäksi aikaa. Meillä onkin täällä tämmönen ihan oikea lihapihvi tällä kertaa hamppariaterialla. Koirat sai ruuat, niin pitää käyttää ne tarpeilla. Mies tulee perästä. Kerkas se puu. Kerä puu. Juu. Köpöti köpöti vähän. Vähäs. Sauna laitettiin lämpeämään. Rupee taas aukeamaan vähän nuo pellot. Sehän olisi melkein sulaa, jos ei olisi uutta lunta työntänyt silloin. Huhui. Lenkiltä tultiin ja tuolla hiukset on vähän sekaisin. Niin kuin yleensä aina. Toi puuttuu toi sohva tästä vielä. Sittenhän se on niinku sohva ja sohvapöytä. Niin sittenhän täällä on ihan täys kevätmeininki. Toi keittiömatto on tuossa vieläkin, kun oli se kakka-episodi. Mun pitäisi jossain vaiheessa sitten pestä se ihan kunnolla. Mä en viitti sitä ottaa. Mun toi se tekstiilinpesuri hajos. Niin mä en voi silläkään oikein pestä, niin mä en saanut sitä puhtaaksi tuota mattoa ja näin. Niin kunhan kelit vähän lämpenee, niin mä pesaan sen sitten painepesurille. Se saanut hengalla tuolla, se kuppi syy kuivana tuolla kuitenkin, kun on katto pään päällä. Näin. Joo, tällainen lauantai. Mä teen huomenna sitten eri videon. Et nyt on tämmönen lauantai-vlogi ja sitten huomenna on sunnuntai-vlogi. Kiitos kun katsoit tämän videon ja palataan taas huomenna asiaan. Moikka!